Yes. Nyt on Maju valmista. Yes. Odotellaan vielä pieni hetki tuohon kello 3 asti ja ruvetaan sitten aloittelemaan. Hyvä. Kello alkaa näyttää tasan kello 15 ja on mukavasti väkeä sinne saapunut linjoille. Oikein lämpimästi tervetuloa Coronaria kuntoutuspalveluiden toteuttamaan webinaariin. Ja tänään meillä on aiheena kotiin jäänyt nuori ja syrjäytymisvaarassa olevan neurokirjon nuoren tukeminen. Käydään tässä alkuun lyhyesti läpi vähän meidän ohjeistuksia ja sitten esitellään vähän meidän Coronarian kuntoutuspalveluiden toimintaa ja sitten päästään aiheen pariin. Tämä webinaari nauhoitetaan ja kaikille ilmoittautuneille lähetetään sitten tallenne jälkikäteen vielä katsottavaksi. Ja muistutellaan myös siitä, että meillä on koko tämän esityksen ajan auki tuolla chatti, niin jos on mitä tahansa kysyttävää tai tulee ajatuksia, kommentoitavaa, niin sinne saa laittaa viestiä. Siellä tuli joltakin kommentti, että ei kuule ääntä lainkaan. Kuuluuko muualle ääniä? Joo, kuuluu, hyvin kuuluu. Selvä juttu, eli onkohan sitten siellä jotakin. Joo, siellä laittaakin joku vinkin, että voi laittaa join audio. Eli varmaan onkin näin, että tänne Zoomiin täytyy sitten hyväksyä se sieltä ääniasetuksista, että saapi äänet päälle. Me otetaan sitten loppuvaiheessa tuolta chatista vähän kysymyksiä, jos olette sinne jotain kommentoinut, laittanut ja pyritään vähän sitten Tiinan kanssa vastailemaan niihin, mutta jos meillä oikein aikataulu venähtää ja ei kaikkiin kysymyksiin tai kommentteihin ehditä vastaamaan, niin me käydään kaikki sitten lopuksi vielä yhteisesti läpi ja koostetaan kyllä kaikkiin sitten vastauksia. Paljon on ollut kiinnostuneita tämän aiheen ympärillä, niin pyritään siihen tarpeeseen vastaamaan. Mun nimi on Pienimäen Marjut. Maijuksi mua usein kutsutaan ja mä oon Coronaria kuntoutuspalveluilla ollut nyt semmoinen 10 vuotta töissä. Mä oon pohjakoulutukselta toimintaterapeutti ja tällä hetkellä Coronarialla teen tuote- ja palvelupäällikön pestiä. Ja tässä yhteisessä webinaarihetkessä niin ollaan vähän koostettu tähän semmoisia meidän kuntoutuspalveluita valtakunnallisesti, jotka vois olla sopivia tämän kaltaiselle nuorelle, mistä sitten Tiina tuossa myöhemmin kertoo. Meillä Coronarialla tehdään työtä ihan tuolta Hangosta Ivaloon asti yli 100 yksikössä työtä ja meillä kuntoutuspalveluissa on yli 1300 ammattilaista, eli meitä on iso kirjo valtakunnallisesti tekemässä tätä työtä. Me ollaan Kelan palveluntuottaja ihan ympäri Suomen ja meidän palveluita on hyvin laajasti, mutta nyt tähän esitykseen ollaan koottu nimenomaan niitä, mitkä neurokirjon lasta voi esimerkiksi tukea. Meillä kuntoutuspalveluita toteutetaan sekä harkinnanvaraisena kuntoutuksena että sitten vaativana lääkinnällisenä kuntoutuksena.
Ja silloin kun sinne harkinnanvaraisen kuntoutuksen palveluihin hakeudutaan, niin silloin sinne päästään Kelan kautta ja tarvitaan se lääkärin B-lausunto. Neurokirjo-asiakkaille esimerkiksi sopivia vaihtoehtoja voisi olla siellä harkinnanvaraisen kuntoutuksen puolella vaikkapa lakukuntoutus ja sitten omaväyläkuntoutus. Siellä lakukuntoutuksessa, jos ei vielä kaikille ole ihan tuttu termi tai on vielä vierasta, niin lakukuntoutus on 7-15-vuotiaille lapsille ja nuorille sekä heidän koko perheelle tarkoitettu hyvin semmoinen perhekeskeinen kuntoutusmuoto. Anteeksi Maiju, mä keskeytän ihan pikkusen. Täällä ei mulla ainakaan diat vaihdu, että tarkistetaan vielä, että varmasti pyörii esitys. Yes, hyvä. Nyt hyvä ainakin homma. mulle päin vaihtui. Yes, hieno juttu. Hienoa. Kiitos Susanna. Siellä tosiaan lakukuntoutus on 1,5 vuotta kestävä palvelu, joka on tarkoitettu lapselle ja hänen koko perheelleen. Lakukuntoutuksessa on keskiössä nimenomaan se, että se on sinne arkeen jalkautuva palvelu ja siellä tavataan sekä lasta että vanhempia että sisaruksia ja sitten koko perhettä. Ja se sisältää myös ryhmämuotoista kuntoutusta. On hyvin semmoinen intensiivinen 1,5 vuotta. Sitten taas omaväyläkuntoutus on tarkoitettu 16-29-vuotiaille nuorille ja nuorille aikuisille ja sen kesto on 1 vuosi. Se sisältää yksilötapaamisia että sitten ryhmämuotoista kuntoutusta myös. Ja siellä omaväylässä nimenomaan tarkoituksena on se, että sitä arkea saadaan hallintaan, tukee sinne sosiaalisiin suhteisiin. Ja sitten tosi isona merkittävänä tekijänä, että sen kuntoutuspalvelun voi saada, niin on se, että siellä on joku sellainen kiinnekohta sinne opiskeluihin tai työelämään. On se sitten sinne palaaminen tai siellä säilyminen. Niin se on siellä tosi merkittävässä roolissa. Sitten meillä toteutetaan myös erilaisia terapiapalveluita. Ja äskeiset mainitsemani laku ja omaväylä niin oli harkinnanvaraista kuntoutusta ja ne toteutetaan moniammatillisen työryhmän voimin. Mutta sitten nämä terapiapalvelut on yksilöpalveluita, eli siellä sitten meillä toteutetaan toimintaterapiaa, puheterapiaa ja psykofyysistä fysioterapiaa. Ja nämäkin on sinne omaan arkeen jalkautuvia palveluita, eli tehdään siellä kotikoulu käynteinä tai sitten voi tulla meidän vastaanotoille. Toimintaterapiassa monesti neurokirjo-asiakkaiden tavoitteina on siellä, ollaan siellä vähän niin kuin taitojen ja valmiuksien vahvistamisessa ja siinä, että esimerkiksi aistitiedon käsittelyn haasteet tai toiminnan ohjauksen pulmat helpottaisi. Puheterapiassa taas keskiössä sitten on siellä vuorovaikutus, puhe, kieli ja syömisen pulmat, puhetta tukevat ja korvaavat kommunikointikeinot ja niiden edistäminen on sitten siellä neurokirjo-asiakkaiden tavoitteissa monesti sellaisia aiheita, mihinkä pyritään pureutumaan. Sitten ehkä semmoinen vähän vieraampi kuntoutuspalvelu kuitenkin sieltä meidän avopalveluista on se psykofyysinen fysioterapia, jolla on tosi ihanaa ja hyvää näyttöä nimenomaan neurokirjo-asiakkaiden puolelta, että kun yhdistetään niitä ajatuksia, tunteita ja kehoa, eli nähdään ihminen koko kokonaisuutena, niin siellä voi alkaa tapahtumaan isoja asioita. Ja se pohjautuu kokemukselliseen oppimiseen ja psykofyysinen fysioterapiahan on täydennyskoulutus sinne fysioterapiaan, eli sitä ei ihan kaikki fysioterapeutit pysty toteuttamaankaan. Nämä kaikki mun edellä mainitsemat kuntoutuspalvelut on semmoisia, jotka jalkautuu sinne arkiympäristöön. Mutta joskus voi olla niin, että neurokirjon asiakkaalla ja perheellä voikin olla tarpeenmukaisempaa, että se kuntoutus toteutuukin jossain muualla.
Niin silloin esimerkiksi vaihtoehtona on sitten kuntoutuksen toteutus meidän hotelli- ja kylpyläympäristöissä, joihin myös sitten haetaan Kelan kautta, ja niihinkin tarvitaan se lääkärin B-lausunto sieltä julkisesta terveydenhuollosta. Ja näissä hotelli- ja kylpyläympäristöissä Coronarialla toteutetaan esimerkiksi sopeutumisvalmennuskursseja, jotka tarkoittaa sitä, että silloin kun se neurokirjon diagnoosi on vaikkapa tosi tuore tai ei oikein tiedetä, että mitä tämä niinku tarkoittaakaan, kun mulla on todettu ADHD tai autismin kirjohäiriö tai kielellinen erityisvaikeus, niin silloin sopeutumisvalmennuskurssi voi tulla kyseeseen. Ja tuossa seuraavassa diassa onkin laitettu ylös niitä, että minkälaisissa tilanteissa. Eli nämä on 4-15-vuotiaille. Vähän riippuu siitä, että mikä neurokirjon diagnoosi on. Mutta näissä sopeutumisvalmennuskursseissa niin aina kaikki, ketkä on siinä samassa ryhmässä, niin kaikilla on se sama diagnoosipohja. Eli pyritään tukemaan myös sitä vertaistuen mahdollisuutta ja sitä, että olisi vähän samanlainen elämäntilanne. Jos sitten taas on jo sellainen tilanne, että ollaan eletty vähän pidemmän aikaa sen oman diagnoosin kanssa jo ja se on tullut tutuksi, mutta kovasti siellä arjessa on pulmia, mutta tuntuu haastavalta tai ei ole voimavaroja sitoutua pitkäkestoiseen vuoden tai 1,5 vuoden kuntoutukseen, niin siinä tapauksessa seuraavassa diassa on vielä tämmöinen vaihtoehto kuin lapsen ja nuoren moniammatillinen yksilökuntoutus. Ja sitä toteutetaan Coronarialla sekä vaativana että lääkinnällisenä kuntoutuksena. Ja Kela aina määrittää sen kuntoutuksen keston, että myönnetäänkö se voi olla kaikkea mahdollista 5 vuorokaudesta 24 vuorokauteen. Ja riippuen siitä, että minkälaiset ne arjen tarpeet ja toimintakyvyn haasteet on, niin sitä kuntoutusta myönnetään. Ja tämä tarkoittaa sitä, että koko perhe aina tulee sitten kerrallaan sinne kuntoutusyksikköön, eli johonkin hotellikylpyläpaikkaan, mitä Coronaria tarjoaa. Ja sitten yksilöllisten tarpeiden mukaan räätälöidään se koko kuntoutus. Eli tämä on ikään kuin vähän semmoinen, mä aina tykkään sanoa, että vähän semmoinen välimalli vaikka siitä, kun puhutaan sopeutumisvalmennuskurssista ja vaikka omaväylästä ja lakusta, niin tämä on siellä jossain keskivaiheilla, että ollaan pois sieltä omasta arjesta, mutta hyvin semmoinen intensiivinen kuntoutuspätkä. Meillä Coronarialla tosi mielellään ollaan myös teidän apuna, jos teillä on jotain kysyttävää tai haluatte pohtia, että mikä kuntoutus olisi mahdollista tai mihinkä voisi hakeutua. Me ei tietenkään voida sitä päättää valitettavasti, mutta voidaan pohtia niitä vaihtoehtoja. Että aika paljon asiakkaiden kanssa kuitenkin sitä keskustelua käydään, että ei oikein tiedä kaikista niistä vaihtoehdoista edes, mitä on. Niin sen takia tähän lyhyesti otettiin esimerkkejä, mitä kaikkea neurokirjon lapselle tai nuorelle ja perheelle on mahdollisuuksia kuntoutuskentällä. Mä kiitän omasta puolestani tässä kohtaa ja annan tuolle Tiinalle puheenvuoron. Kiitos Maiju kattavasta ja napakasta infosta. No niin, tervetuloa minunkin puolesta. Ihan mahtavaa, että on huikea osallistujamäärä tärkeä aiheen äärellä. Olen tosiaan Tiina Paasolainen ja olen sairaanhoitaja, terveydenhoitaja, YMK ja neuropsykiatrinen valmentaja ja mindfulness-tunnetaitovalmentaja. Ja työskentelen Coronarialla omaväyläkuntoutuksessa pääasiassa, mutta lisäksi teen nepsyvalmennusta itse maksaville asiakkaille. Ja pahoittelut, ääneni on hieman flunssainen, toivottavasti kuuluu. Mä katsoin, että siellä jotkut nosti käsiä ylös. Kuuluuhan, näytät sä Maiju vaikka peukulla, että kuuluuhan mun ääni. Hyvä, jes, mahtava. Niin pahoittelut tosiaan, jos ääneni on hieman flunssainen, koitan pystyä tämän reilun puolen tunnin puhumaan. Mulla on tuossa kyllä vettä ja pastilleja, jos yskittää. Mutta tärkeä aiheen äärellä ollaan tänään ja tästä teemastahan voisi puhua vaikka 5 päivää putkeen. Tämä on semmoinen todella laaja aihe, mutta
olen halunnut nyt nostaa tähän webinaariin sellaiset itselle tärkeät teemat, mitä varsinkin koulutuksen ja työn kautta on niin kuin kohdannut. Niin niiden parissa nyt mennään tämä webinaari. Ja tässä olisikin tämän päivän sisällöstä. Eli alkuun käydään vähän läpi syitä tuolle vaaralle ja sit pohditaan vähän tavoitteita. Sitten käydään vähän läpi aistiympäristöä, kuormituksen säätelyä, tunne- ja vuorovaikutustaidot. Erityisesti tuo tunnetaidot on semmoinen mun lemppariasia ja positiivinen psykologia, mikä linkittyy toki vahvasti näihin tunnetaitoihin ja psykologiset perustarpeet. Sitten siellä on vielä tämä joustavan jämäkkyyden käsite, mikä on mun mielestä tosi keskeinen käsite. Ja sitten lopussa vielä lähteet ja kirjallisuus, joita on käyttänyt tässä webinaarin tukeen. Mutta sittenpä lähdetäänkin kohti tavoitteita. Olen nostanut tähän tämän NEET-nuorten käsitteen ihan ensin alkuun. Eli NEET-nuoret tai tämä käsite tarkoittaa siis nuorta, joka ei ole työssä, ei ole koulutuksessa eikä koulutusta vastaavassa toiminnassa, kuten esimerkiksi työvoimakoulutuksessa. Ja kuulostaa aika hurjalta, mutta Suomessa noin 10% nuorista, eli 15-29-vuotiaista, on NEET-nuoria. Ja se on Pohjoismaissa kaikista suurin prosentti, eli kertoo siitä, että meillä on ihan hirveästi ammattilaisina tehtävää tämän aiheen parissa ja on kyllä huolestuttava luku. No, neurokirjon riskit syrjäytymisen taustalla on tietysti vielä se suuri riski, koska neurokirjo tuo erinäisiä haasteita. Siellä voi olla muun muassa tunne- ja vuorovaikutustaitojen haasteita, voi olla keskittymisen haasteita, impulsiivista käyttäytymistä ja erilaisia riippuvuuksia, esimerkiksi päihteily, peliriippuvuudet. Aistisäätelyn haasteet, voi olla semmoista voimakkaampaa kuormittumista ja oikean tuen puutetta. Lisäksi esimerkiksi se aiemmin saatu palaute niin hyvässä kuin pahassa vaikuttaa erityisesti näihin neurokirjon nuoriin. Ja valitettavasti neurokirjon nuoret nimenomaan on saanut muita enemmän kuulla sitä negatiivista palautetta itsestään ihan jo lapsuudesta saakka, ja se toki aiheuttanut vähän sellaista ikävää noidankehää. No, syrjäytymisen noidankehähän on aina riski, mutta sitten toisaalta siitä noidankehästä on aina mahdollista päästä onneksi pois. Ja mä ajattelen, että nimenomaan semmoiset pienet positiiviset muutokset ruokkii sitä muutosta sinne toiseen suuntaan. Ja se on mun mielestä ammattilaisena tosi tärkeä muistaa, että se pienikin muutos voi saada isoja muutoksia aikaan. Eli kun saadaan joku pienikin positiivinen muutos sen nuoren elämässä, niin se ruokkii sitä suuntaa sitten sinne toiseen sieltä syrjäytymisen noidankehästä, eli poispäin sieltä. Tärkeää muistaa tämä. No, taustasyy siinä syrjäytymisen taustalla on olennainen tieto, ja mä ajattelen, että erityisesti tärkeää on tietää se juurisyy, jotta se nuori saa itselleen tilanteeseen oikeaa ja sopivaa tukea, jotta ne jatkopolut sille nuorelle ja ne tuen tarpeet pystytään räätälöimään oikeanlaiseksi. Ja tärkeää on huomata se, että nuorella voi olla esimerkiksi sellainen tilanne, että hän vaikka on jäänyt niistä opinnoista pois, kun hän pelaa siellä kotona päivittäin ja valvoo yöt ja nukkuu päivät, ja sitten saatetaan herkästi ajatella, että okei, että tämä on se ongelma, että nuori ei käy koulussa, koska hän nukkuu päivät ja pelaa, mutta sitten kun lähdetään tarkastelemaan sitä vähän syvällisemmin, niin siellä saattaakin olla taustalla vaikka tosi vaikeita tunteita sinne kouluun lähtöön liittyen. Siellä voi olla vaikka kaverisuhteissa hirveän haastavia tilanteita. Voi olla, että on saanut paljon epäonnistumisen kokemuksia siellä koulussa. Tuntuu, että ei pärjää, tuntuu, että ei osaa. Ja sitten nuori on ajatellut, että tämä on helppo keino, että mä jään kotiin pelailemaan. Siitä tulee niitä tavallaan niin kuin hyviä tunteita ja sitten tavallaan nuori koukuttuu siihen pelaamiseen. Sen takia meidän on ihan äärettömän tärkeää tarttua nimenomaan niihin juurisyihin, että mikä siellä sen vaikkapa tässä esimerkiksi sen pelaamisen ja yövalvomisen ja päivänukkumisen taustalla on, ja lähteä tarttumaan niihin juurisyihin. No, usein nuoren kanssa se luottamus rakentuu kuitenkin pieni askel, ja me ei voida sitä lähteä silleen kiirehtiä eikä pakottamaan nuorta kertomaan enempää kuin mihin hän on valmis. Ja
aina nuori ei välttämättä itsekään oikein pysty sanottaa tai tunnistaa sitä syytä. Ja neurokirjon nuoret erityisesti saattaa herkästi myös maskata, varsinkin tällaisissa uusissa jännittävissä tilanteissa, jossa ammattilainen on siinä vieressä, niin hän saattaa peitellä tai hän saattaa niin kuin näyttää, että kaikki on ihan ok. Ja me ei oikein saada sen takia kiinni, että mikä tässä on. Sen takia sen luottamussuhteen rakentuminen on ihan äärettömän tärkeää. Ja mä ajattelen, että vaikka me ollaan ammattilaisia, niin ammattilaisena meidän täytyy kuitenkin tietyllä tapaa olla siinä niin kuin nuoren tasolla. Ilman muuta me yhä ollaan ammattilaisia, mutta siis että näytetään nuorelle, että hei, mä oon tässä sun puolella, mä haluan sua auttaa, mä haluan sua tukea. Ja itse hyödynnän ihan semmoisia konkreettisiakin niin kuin, tavallaan keinoja, että vaikka mulla on työhuoneessa työpöytä, niin harvoin mä sen työpöydän takaa kohtaan nuoret, vaan mä asettaudun siihen nuoren lähelle nojatuoliin istumaan ja on siinä niin kuin oikeasti läsnä. Huumori on myös yksi ihan äärettömän tärkeä keino, toki aina niin kuin tilannekohtaisesti, että siinä täytyy vähän lukea nuorta, että mikä toimii missäkin tilanteissa, mutta sitä ei missään nimessä kannata unohtaa. Ja myös semmoinen inhimillisyys, että vaikka mä oon ammattilainen, niin mun on myös tärkeää tuoda sitä semmoista inhimillistä puolta itsestäni esiin, että mä saatan kertoa itsestäni jonkun inhimillisen asian, tai jos meillä löytyy joku yhteinen, joku vaikka mielenkiinnon kohde tai joku asia, että miten mä saan vähän rikottua sitä jäätä, niin siinä on monesti huomaa, että nuorellakin vähän hartiat niin kuin muuttuu ja se asento muuttuu silleen, että okei, että toi on ihan ok tyyppi, vaikka se onkin tuossa niin kuin ammattilainen. Eli ollaan ilman muuta ammattilaisia, meidän ei tarvitse olla kavereita, mutta eikä kuulukaan olla, mutta sitten myöskään ei pidetä sellaista, että hei, mä oon tuolla sun yläpuolelta neuvomassa, vaan että mä oon tässä niin kuin sun kanssa ja yhdessä lähdetään niin kuin näitä sun asioita edistämään. No, miten me sitten lähdetään kohti niitä tavoitteita? Mä ajattelen, että ammattilaisena keskeistä nuoren kanssa toimijana olla rinnalla kulkien. Me tuetaan, mutta me ei tehdä puolesta. Tuetaan nuorta asettaa ne nuoren itsensä määrittelemät tavoitteet. Ja niitä on hyvä lähteä aina pohtimaan sitä kautta, että mitkä on nuorelle tärkeitä arvoja. Me lähdetään ihan vaikka arvotyöskentelyn kautta, lähdetään kirkastamaan niitä nuorelle tärkeitä arvoja. Ja sitä kautta laatiin niitä tavoitteita. Sitten myös toki ne tavoitteet täytyy olla realistisia, pilkottuja, konkreettisia, joita kohti me lähdetään askel askeleelta. Ja sitten kun ne tavoitteet on laadittu ja kirjattu ylös, ja yleensä siis kirjattu niin, että nuori on saanut ne niin kuin sanottaa näkyväksi, että mä en nuoren puolesta kirjoita, vaan hän saa itse kirjoittaa, että ne näyttää oikeasti siltä, että nuori on itse ne kirjoittanut ne tavoitteet, niin sitten me lähdetään niitä kohti pilkkoen. Esimerkiksi jos vaikka nuori haluaisi päästä kauppaan, että hän on tosi ahdistavaa mennä kauppaan, kun tuntuu, että siellä joutuu kohtaa ihmisiä, niin lähdetään ihan vaikka siitä, että hei, eka tehdään ihan mielikuvaharjoitus, että miltä tuntuu mennä sinne kauppaan, mitä tunteita se herättää ja miltä susta tuntuu. Ja sä pärjäät kyllä sen tunteen kanssa, annetaan siinä jo positiivista palautetta. Seuraava steppi voisi olla se, että käydään kaupan ovella ja kokeillaan vähän, että miltä tuntuu siellä käydä. Ja kolmas steppi sitten jo, että käydään ehkä sieltä kaupasta ja ostamassakin jotakin. Ja sitten sitä positiivista palautetta ja vahvistusta ihan äärettömän paljon. Nuori tarvii sitä ja erityisesti neurokirjon nuori tarvii sitä aivan valtavasti. Ja myös opetetaan, että nuori itse voi palkita itseään. No sitten jos on vaikka toinen esimerkki se, että nuori on tosi vaikea käydä koulussa, mutta hän haluaisi saattaa ne opinnot loppuun, niin lähdetään toki yhteistyössä tässä koulun kanssa sit pohtii niitä tavoitteita. Eka viikon tavoite voisi olla vaikka se, että käyn vaikka tiistaina ja torstaina koulussa. Et siinä on sellaiset välipäivät, että voi huilata ja palautua. No seuraavan viikon tavoite voi olla vaikka se, että Ke ja Pe käyn koulussa ja ne 2 muuta päivää on siinä semmoista välipäivää. Ja tässä on tosi tärkeää, että me huomataan ne onnistumiset, että huomataan se, että hei, sä kävit maanantaina koulussa sen sijaan, että tartutaan siihen, että hei, sä et käynyt tiistaina koulussa. Eli vahvistetaan tässäkin sitä positiivista. Sitten yksi tärkeä asia on näiden vaatimusten tarkastelu. Tosi moni nuori ja erityisesti neurokirjon nuori asettaa aivan liian korkeita vaatimuksia itselle. Ja silloin, jos ne vaatimukset on epärealistisia ja jos niitä ei saavuteta, niin siitä syntyy se ikävä kierre. Tulee epäonnistuminen ja uusia epäonnistumisia ja se lamaa. Sen vuoksi meidän on tosi tärkeää nuoren kanssa tarkastella, että ne vaatimukset on sellaisia realistisia sopivassa suhteessa tavoitteista. No, sitten mennään, me joudun nyt ihan pikkasen, katsotaan saanko mä siirrettyä, että mä näen
noin, mulla oli itselläni piilossa tuolla vähän toin. Sitten mennään aistiympäristöön ja kuormituksen säätelyyn. Neurokirjon nuorilla ja ylipäänsä neurokirjo-ihmisillä nämä aisti-yli- ja aliherkkyydet on yleisiä, ja erityisen tärkeä toki on se ylipäänsä semmoinen hyväksyntä ja itseymmärrys, sellainen armollisuus. Mutta sitten toki on myös tärkeää miettiä niitä keinoja. Koulussa ne keinot voi olla vaikkapa esimerkiksi, ja koulun kanssa toki yhteistyössä tärkeää näitä pohtia, niin voi olla esimerkiksi se, että saa käyttää vastamelukuulokkeita, saa pitää taukoja, saa valita sen paikan luokassa. Jollain se voi olla se etupenkki, jollain takapenkki, jollain jossain nurkassa. Saa ottaa jotain käteen, jotain mitä voi näprätä. Sellaisia, että mikä helpottaa sitä omaa oloa. Yksilölliset järjestelyt toki opintoihin on semmoinen, mikä aika monen kanssa omaa väylä asiakkaista, niin sitten he opintoihin on laadittu ne. Ja osalle opintoihin toki voi hakea opinnot ammatillisena kuntoutuksena, jolloin poistuu sitä painetta tehdä niitä opintoja, sitä opintotukitahtia. Se toki vaatii sitten aina lääkärin lausuntoa ja on semmoinen vähän pidempi prosessi sitten. No yhtä tärkeää, kun me mietitään niitä keinoja, niin on myös miettiä ja vahvistaa erityisesti palauttavia aistikokemuksia, koska monesti neurokirjon nuorilla sitten he tuntee niin kuin voimakkaammin kanssa, saa tavallaan niistä aisteista sitten sitä hyvää paljon enemmän myöskin. Esimerkiksi se voi olla vaikka koulupäivän jälkeen palauttavana, vaikka se, että sä saat olla aivan hiljaisuudessa tai mennä luontoon tai kuunnella mieluista musiikkia tai joku painopeitto tai joku painopehmolelu tai joku tällainen, mistä tulee hyvä aistituntemus. Aistien avulla voi myös ankkuroida itseään siinä kuormittavassa tilanteessakin siihen nykyhetkeen rauhoittaa. Monenkaan me harjoitellaankin sitä ihan vaikkapa, että hei, että miltä se keho tuntuu lattiaa vasten tai jalat tuntuu lattiaa vasten ja vartalo sitä penkkiä vasten tai mitä jos sä siellä koulussa vaikka havainnoisit, mitä sä näet ja kuulet ympärillä, että palauttaisit niin kuin aistien kautta itse siihen nykyhetkeen ja rauhoittaisit. No, kuormituksen säätelyssä keskeistä on huomioida toki ennakoiden sitä tulevaa. Että jos se parin päivän päästä on tulossa vaikka se koulupäivä, mihin se nuori on menossa, niin on jo etukäteen tärkeää kerätä niitä voimavaroja, etukäteen huomioida sitä palautumista ja myös sinne jälkikäteen. Sitten on myös ok totta kai niin kun, huomioida tarvittaessa niitä taukoja, pitää kiinni rajoista. On ok sanoa ei, vaikka kavereille, että jos joku hetki tuntuu, että mä en jaksa nyt tänään olla, että mulla oli rankka koulupäivä, niin on ok sanoa ei. Tarvittaessa tilanteesta voi poistua kesken, jos se koulupäivä tuntuu aivan mahdottomalta, että sä oot sinne mennyt, mutta siis kerta kaikkiaan niin kun tulee, niin tarvittaessa voi joskus vaikka lähteä pois tai pitää tauon siinä välissä. Ja tauot ylipäänsä on tärkeitä. No, sitten tällaisia hyviä harjoituksia, mitä me nuorten kanssa käydään tämän palautumisen teemassa, niin on esimerkiksi tällainen 7 lepotyyppiä harjoitus. Ja eli tutustutaan siihen vähän, että mikä on nuorelle se paras tapa levätä ja palautua. Tämä löytyy ihan netistä, kun kirjoittaa Googlen tuon 7 lepotyyppiä. Sitten käydään vireystilan sietoikkuna avulla vähän läpi sitä vireystilaa ja ylipäänsä se oma vireystilan tarkastelu ja keinot säädellä sitä vireystilaa esim. Aistien kautta. Sitten erilaisia kuormitusmittareita. Tuo liikennevalomalli löytyy ainakin, on semmoiset työn liikennevalomallit, mutta sitä hyödynnetään niin kuin kaikissa muussakin, että voi miettiä, että milloin on punaisella, milloin keltaisella, milloin siellä vihreällä, niitä asioita kanssa. Sitten ylipäänsä lähdetään nuoren kanssa pohtimaan sitä, niin kuin niitä varhaisia merkkejä säädellä sitä kuormitusta. Eli silloin, jos tunnistaa heti ne varhaiset merkit, niin silloin niihin on helpompi tarttua jo siellä hyvissä ajoin. Ja silloin se tilanne ei eskaloitua ehkä siihen, että siellä koulusta tarvitsisi lähteä kokonaan pois, vaan voi huomata, että okei, riittää, että mä käyn vaikka 5 minuutin breikillä koulupäivän tai tunnin välissä. Se on aina niin kuin parempi ilman muuta kuin sit se, että joutuu lähteä kokonaan sieltä pois. Ja ylipäänsä mä ajattelen, että semmoinen niin kuin itse tavallaan se semmoinen itsen kuuntelu ja arvottaminen on äärettömän tärkeää ja se kehon merkkien kuuntelu, että nuori oppii kuuntelemaan ja tunnistaa itseä ja niitä tarpeita. Yes. Sitten mennään tunne- ja vuorovaikutustaitoihin. Tunnetaidot on mun lemppari teema ja mä ajattelen, että tämä tunnetaitojen vahvistaminen on erityisesti keskiössä.
keskiössä, koska usein siellä taustalla, vaikkapa, että jos nuori jää sinne kotiin, niin siellä on tosi usein taustalla inhottavia, vaikeita tunteita, joita nuoren on vaikea kohdata, mikä voi aiheuttaa yhä pahemman kierteen jäädä kotiin. Tunneohjaaja estää ikään kuin elämästä, kun tavallaan tulee se fiilis, että sillä me poistetaan ne riskit. Ja se on helppo tie, mutta loppuviimein se ei ole se oikea eikä hyvä tie, koska tällöin arki kapeutuu ja sitten nuori jää sinne kotiin jumiin. Sen takia tunteiden kohtaamisen harjoittelu on tärkeää. Mä ihan opettelen nuoren kanssa yhdessä tunnistaa niitä tunteita tunnelistojen avulla. Pysäytään tunteiden äärelle, harjoitellaan hyväksyä vaikeatkin tunteita, sietää niitä, mietitään ihan niin kuin, että hei, nyt mulla on tämä vaikea tunne päällä, mä selviän siitä kuitenkin. Vitsi tuntuu tosi vaikealta, mutta mä silti avaan ton kouluoven, vaikka mulla on tämä vaikea tunne, mä en anna tämän vaikean tunteen estää. Lähdetään ihan harjoittelemaan niitä. Tunnetaitoja voidaan ja kannattaa ehdottomasti harjoitella. Niitä voidaan kehollistaa esimerkiksi kehokarttojen avulla, missä joku tunne tuntuu, miten se tuntuu, mitä ajatuksia tunteesta herää ja nousee, mitä toimintaa se ehkä aiheuttaa tai estää. Mietitään myös yhdessä tosi paljon keinoja säädellä tunteita. Just nämä aistit, aisteihin keskittyminen, hengitysharjoitukset, mindfulness-harjoitukset on tosi hyviä. Ja tämä moni nuori mulle aina sanoo, kun mä sanon tämän mindfulness-sanan, että sanoo, että ei missään nimessä, että mä en pysty, että mulla on ADHD, että en pysty keskittyä ja olla. Niin me lähdetään nimenomaan harjoittelemaan semmoista niin kuin toiminnallista mindfulnessia. Harjoitellaan sitä, että se mindfulness ei tarkoita vaan sitä, että täytyy olla hiljaa puoli tuntia paikallaan, vaan se voi olla toiminnallista. Se voi olla sitä, että sä teet just sitä asiaa, missä sä pystyt olla läsnä. Se voi olla sitä, että me lähdetään yhdessä vaikka kävelemään tai tekee joku tosi fyysinen suoritus, juoksulenkki. Miten sä siinä oot läsnä, miltä se tuntuu ne jalat, kun sä juokset ja miltä se hengitys tuntuu. Ja tätä kautta lähdetään harjoittelemaan. Tunteita voidaan myös kirjoittaa, piirtää, puhua, tunnetta auki. Annetaan tunteille vaikka nimi. Jos jollain nousee aina joku vaikea tunne, kun on menossa vaikka kouluun, niin sanotaan vaikka nimetä se, että hei, tuolla on tuo Jeppe ja se on inhottavaa, mutta se on kuitenkin mun kaveri ja mä annan sen tulla. No sitten tunteissa toki myös myönteisten tunteiden vahvistaminen on tärkeää, koska usein me muistetaan ne vaikeat ja hankalat tunteet. Ei meidän niitä tarvitse silleen kauheasti muistutella, mutta erityisesti nyt neurokirjon nuorten kohdalla niiden myönteisten tunteiden vahvistaminen on tosi tärkeää. Ja hyvinvoinnin kannalta positiivisessa psykologiassa puhutaan tämmöisestä 3:1, eli 3 myönteistä tunnetta yhtä vaikeaa tunnetta kohtaan. Silloin olisi niin kuin hyvinvointibalanssissa. Ja miten sitä voidaan lähteä vahvistamaan, niin on ihan taas ne tunnelistat, myönteiset tunnelistat, lähdetään ihan poimimaan sieltä, että mitkä on ne tunteet, myönteiset tunteet, mitä olet vaikka päiväaikana tuntenut. Kiitollisuuspäiväkirjatyyppiset harjoitukset, onnistumisten vahvistaminen. Tässä toki alkuun tietysti työntekijällä on tärkeä rooli lähteä poimimaan ja vahvistaa sitä hyvää. Sitä kautta sitä lähdetään harjoittelemaan eka. No sitten noista vuorovaikutustaidoista. Vuorovaikutustaitojen suhteen on tosi tärkeää miettiä nuorten vahvuuksia. Kaikilla on vahvuuksia vuorovaikuttajana, myös neurokirjon nuorilla. Ja kaikilla on myös niitä inhimillisiä puolia. Me kukaan ei olla täydellinen ja sitä mä myös tuon työntekijänä esille, että mäkään en ole täydellinen eikä mun tarvikka olla. Ja lähdetään kuitenkin niin kuin harjoittelemaan, kun neurokirjon nuori monesti kokee, että ei mulla ole mitään vahvuuksia, niin me lähdetään tässäkin kanssa ihan katsoa listojen kautta läpi, että mitä ne voisi olla ne sun vahvuudet. Ja moni nuori sitten sanookin, että en mä tajunnutkaan, että toi on vahvuus, että mä luulin, että se on huono puoli. Ja sitten me vähän sitä tarkastellaan, että asiat ei ole niin mustavalkoisia. Lisäksi me toki harjoitellaan vuorovaikutustilanteita yhdessä, käydään vaikka kaupassa, käydään vaikka jossain oppilaitoksissa tai harjoitellaan työhaastattelutilanteita ja muita sellaisia. Ja vahvistetaan taas sitä hyvää ja niitä pieniä onnistumisia. Ja tärkeää on toki, että taas ei tehdä puolesta, vaan mä voin olla tukena, mutta mä en puolesta tee. Et jos on vaikka joku puhelun soittaminen, mikä monelle nepsynuorelle on vaikeaa, niin voidaan soittaa yhdessä kaiutin puhelu tai nuori soittaa ja mä oon tarvittaessa siinä backupina tukena. Vahvistetaan taas sitä minä pystyvyyttä ja onnistumisen kokemuksia.
No, neurokirjon nuorilla tulee tosi paljon esiin sitä niin kuin, että on vaikea katsoa silmiä. Tässä mä kyllä ehkä niin kuin nostan esiin myös tietyllä tapaa sen yhteiskunnan niin kuin vaatimukset ja oletukset, että miksi näin on, että pitää aina katsoa silmiin, kun puhuu tai kuuntelee, koska moni nepsynuori kokee ja ylipäänsä nepsy-ihminen kokee, että on paljon helpompi keskittyä, kun voi katsoa muualle. Niin sitten me lähdetään ihan sitä miettimään, että no hei, voisiko olla sellainen, että katsot vaikka silmiin tyyliin siinä hetkessä, kun kohtaat sen ihmisen, mutta sit sä voit ihan oikeasti katsoa. Ja myöskin mä sanotan nuorelle sitä, että on myös ok kyseenalaistaa näitä oletuksia ja sanottaa läheisille tai kouluun tai mikä se taho onkaan, missä nuori on, niin sanottaa sitä, että hei, mun on tosi vaikea katsoa silmiin, kun mä puhun tai kun mä kuuntelen. Tai mulla on sellainen tapa, että mä herkästi puhun päälle. Niin näin ehkä saa sitä ymmärrystä sit myös muilta ja sitä hyväksyntää kanssa itselle. Ja mallintaminen on myös yksi tärkeä, mitä mä itsekin teen. Että mä itse aina kyllä sanon noissa omaväylän ryhmissä, kun siellä ryhmiä on, niin aina ekoilla kerralla, että vitsi mua jännittää. Ja tavallaan tuon sitä esiin, että hei, että jännittäminen on vaikka tosi ok. Että siinä ei ole mitään väärää, että sosiaaliset tilanteet jännittää. Yes. Sitten mennään kohti positiivista psykologiaa. Mä taas siirrän tuolta ton noin. Tämä eka lause on tämmöinen aika keskeinen asia. Se, mitä ruokit, se vahvistuu. Ja tässä ajatuksena nimenomaan positiivisessa psykologiassa se hyvässä. Jos me ajatellaan semmoista niin kuin vaikkapa kukaan siementä esimerkkinä, että jos se tavallaan se nuoren vahvuus tai voimavara, se on se pieni kukaan siemen, se on siellä, niin ohjaajana mä vähän niin kuin sitä kastelen koko ajan, ruokin ja vahvistan ja puustaan, niin se lähtee pikkuhiljaa sieltä kasvaa ja jossain vaiheessa se ehkä on se joku kaunis, ihana kukka. Eli se, että meissä kaikissa on ihan valtavasti potentiaalia, ihan jokaisessa meissä, mutta se vaatii joskus vaan sitä niin kuin työtä, että me saadaan se kukoistamaan. Ja tämä on se, mikä niin kuin on mun mielestä ihan äärettömän tärkeää. Me jokainen ollaan ainutlaatuinen, uskomaton ihminen ja sitten just se, että kun me lähdetään niitä jokaisen, erityisesti tässä nyt niin neurokirjon nuoren vahvuuksia ja voimavaroja sieltä puustaamaan ja nostamaan, niin se varmasti lähtee kukoistamaan. No, positiivisessa psykologiassa keskeistä on jo tuolla mun aikaisemmin mainitsema positiivisten tunteiden ja ylipäänsä tunnekokemusten vahvistaminen. Ja se ei tarkoita sitä missään nimessä, että kaikki niin kuin ns-vaikeat sysätään syrjään, ei todellakaan, vaan ne saa ilman muuta olla ja niitä pidetään arvossa, mutta positiivisessa psykologiassa keskiössä on niin kuin ne myönteiset tunteet. Ja keskiössä on muun muassa tällaiset luonteen vahvuudet. Luonteen vahvuuksia voi ihan jokainen testailla itsekin. Löytyy netistä tämmöinen VIA eli VIA, luonteen vahvuudet-testi. Siinä on aikuisille oma ja sitten alle 18-vuotiaille oma. Tämä on ihan ilmainen testi, mikä voi käydä testaamassa. Ja se nostaa aina 5 korkeinta luonteen vahvuutta. Niitä on yhteensä siis 24. Ja se nostaa aina 5 korkeinta luonteen vahvuutta ja nämä on aina tämmöisiä tosi mahtavia, kun nuorten kanssa tekee sen testin ja sitten he huomaakin, että ei vitsit, että nämä on ne mun luonteen vahvuudet ja niitä kun lähdetään vahvistamaan ja käymään läpi. Ja ne on just jotenkin niin kuin aika ihaniakin tilanteita, kun moni nuori jotenkin ajattelee, neurokirjon nuori erityisesti, että ne suoritusten kautta, niiden pitää olla jotain, että mä oon hyvä jossain asiassa, mutta että nämä luonteenvahvuudet on vähän silleen erityyppisiä, niin nämä on aina tosi semmoisia voimaannuttavia itselle työntekijänäkin, kun näkee sen, miten iloiseksi he tulee, kun he bongailee niitä. Sitten tämä toinen, mikä on tämä teoria tähän, niin on tämmöinen perma plus H-teoria. Nämä tuli muistaakseni enkun kielestä nämä sanat, lyhenteet, mutta mä nyt en niitä muista ulkoa, mutta suomeksi nämä sanat on siis, siellä on ensimmäisenä tämä positiiviset tunteet, eli niiden vahvistaminen juuri kaiken tämän myönteisen kautta myönteistetään asioita ja vahvistetaan niitä positiivisia tunnekokemuksia. Sitten tämmöinen sitoutuminen kautta uppoutuminen, Eli se, että nuori löytää semmoisia mielihyvää tuottavia asioita ja niitä lähdetään toki niin kuin vahvistaa kanssa, että mitkä on ne nuorelle tärkeät arvot ja merkitykselliset asiat elämässä ja lähdetään sitten
sitä niin kuin sisällyttää siihen elämään, että tulee semmoista mielihyvää tuottavia asioita. Myönteiset ihmissuhteet on sitten toi R tuolla, toki sitten se nuoren kohdalla sitten niin kuin tuetaan siihen, että hän löytäisi semmoisia myönteisiä ihmissuhteita. Että ihan voi vaikka lähteä käymään jossakin vertaisryhmissä. Neurokirjon nuorille monella paikkakunnalla on esimerkiksi vertaisryhmiä olemassa. Sitten merkityksellisyyden kokemus, sehän tulee toki näistä edellä mainituista, mutta ylipäänsä että on semmoinen fiilis, että hei, mä oon merkityksellinen, arvokas. Sitten siellä on saavutukset, ja nämä saavutukset on toki niitä semmoisia pieniä, eli korostetaan näitä kaikkia pieniä steppejä, että jos siellä nuorella on tavoitteena valmistua koulusta, niin ei odoteta sitä, että hei, se on vasta se steppi, vaan kaikki ne välimallit siinä on jo niitä saavutuksia. Ja sitten tuolla on tuo H, mikä on tuolla vielä plussana perässä, niin se on sitten terveys, psyykkinen ja fyysinen. Ja siinä on toki sitten tietysti lepo, liikunta, ravinto, mutta sitten tämmöinen mielen hyvinvointi kanssa. Sitten vielä nämä psykologiset perustarpeet, eli autonomia ihan jo niistä tavoitteista lähtien, että nuori saa itse vaikuttaa asioihinsa jo tavoitteista lähtien. Nuori on oman elämänsä keskiössä. Kompetenssi eli kyvykkyys, mä osaan, mä pystyn. Tätä vahvistetaan tosi paljon sitä minä-pystyvyyttä. Sä osaat, sä pystyt, sä selviät. Ja sitten täällä oli vielä tämä yhteenkuuluvuuden tunne. Itselle sopivat ihmiset, ihmissuhteet, mitkä tukee hyvinvointia. 4. tuolla tuo hyvän tahtoisuus, hyvän tekeminen, minkä voi ajatella vaikkapa monelle nuorelle on tärkeä arvo vaikkapa nyt luonto ja ympäristö, niin että voi olla ja vaikuttaa semmoisiin asioihin. Ja sitä kautta moni löytää myös sitten niitä hyviä ihmissuhteita, kun pääsee itselle tärkeiden aiheiden pariin. Sitten mulla olisi vielä viimeisenä täällä, mä katson, että ollaan aika hyvin aikataulussakin. Yes. Tämä joustava jämäkkyys on itselle tämmöinen, mistä mä oon nyt hiljattain innostunut ja ammattilaisena mä ajattelen, että tosi tärkeää niin kuin ylläpitää tätä joustavan jämäkkyyden näkökulmaa. Tosi monella neurokirjon nuorella voi herkästi olla, he voi olla tosi vaativia itseä kohtaan, että jos heillä olisi vaikka maanantaista perjantaihin 8-4 koulua, ja he vaikka yhtenä päivänä eivät sinne kouluun jaksa, niin he ajattelevat, että se on aivan epäonnistuminen. Eli heillä on sellainen ajatus, että mun täytyy käydä joka päivä 8-4 koulusta, mun täytyy joka päivä tehdä aivan täysillä siellä koulussa, tai sitten kaikki on aivan, niin kuin, tai mistä ei tule mitään. Ja sitten tulee herkästi se luovutus. Ei mun kannata edes yrittää. No tähän ei tue ketään tämmöinen ajattelu, että lähdetään asettaa niin kuin aivan liian korkeita vaatimuksia itselle, ja mitkä on aivan mahdoton niin kuin toteuttaa. Siitä tulee se negatiivinen inhottava kierre. Toinen ääripää on taas sit sellainen ajatus, että vitsi mua tänään väsyttää, en mä mene kouluun, tuntuu ahistalta, on vaikea tunne, ei mun kannata, no huomenna sataa lunta, en mä mene, ja siis sellainen, niin kuin, että tavallaan että on aina joku semmoinen syy, ja sitten siitä tulee se, että ei mun kannata lähteä. Nämä nyt on tämmöisiä ääriesimerkkejä, mutta tavallaan, että jos ollaan kaikessa hirveän joustavia, että ei tarvii ja ei sun tarvii ja voit jää vaan kotiin, jos tuntuu vähän hankalalta, että ihan ok, niin ei sekään tue myöskään, mutta ei myöskään se, että ollaan liian vaativia. Ja sen takia tämä joustava jämäkkyys on mun mielestä tämmöinen hyvä välimalli tähän, eli se ohjaa toimintaa kohti sitä toivottua tulosta. Ollaan sopivassa suhteessa jämäkkä, mutta sitten myös inhimillinen. Hei, mene sinne kouluun tänään, niin kuin me sovittiin, mutta jos susta tuntuu vaikka ihan tosi hankalalta, kokeile pitää sitä taukoa, kokeile tehdä se hengitysharjoitus, mikä me harjoiteltiin yhdessä, kokeile jos on joku muu vielä. Ja jos sitkin tuntuu aivan mahdottomalta, niin mietitään jotain. Lähdetään, niin kuin, että ei lähdetä heti tavallaan siitä niin kuin, että no okei, älä mene sit, jos tuntuu hankalalta. Että ollaan kuitenkin tietyllä tavalla jämäkkiä, mutta sitten myös toki inhimillisiä aina tilannekohtaisesti. Tämä ei toki ole aina helppoa. Mutta mennään eteenpäin hieman haastaen, ja se saa myös niitä onnistumisen kokemuksia, että hei vitsi, mulla oli tosi vaikea tänään mennä kouluun, mutta mä menin, ja siitä tulee se onnistumisen kokemus, ja se ruokkii sitä motivaatiota. Mutta samalla toki myös se itsemuototuntoinen suhtautuminen, että jos on vaikka niinku suunnitellut, että ensi viikolla mä joka päivä tyyliin
käyn siellä koulussa ja sitten jos tuleekin joku aivan niin kuin kamala tilanne, niin sitten se, että voisiko sitä vähän muuttaa, että okei, että teenkin näin tai muokata sitä tilannetta jotenkin. Tai toimii toki kaikkeen muuhun, että jos sä oot suunnitellut vaikka, että mä huomenna urheilen, käyn hirmu raskaan juoksulenkin ja sitten jos olo onkin semmoinen, että ei kerta kaikkiaan pysty, no voisinko käydä kävelylenkin, vähän samalla tavalla se ajatus. No sitten jos mietitään vaikka, että jos nuorella on se tilanne, että hän ei siellä koulussa oikein meinaa käydä, niin joissakin tilanteissa, ja jos on vaikka esimerkiksi psyykkinen hyvinvointi sellainen, että hän ei ole oikein kykeneväinen menee, niin jossain tapauksessa se sairausloma on tarpeen. Joskus voi olla se vaikka se koulunvaihto. Mutta pelkkä se sairausloma ei ratkaise sitä tilannetta. Eli täytyy aina olla kuitenkin se suunta. On se sitten se vaikka, että vaihdetaan sitä koulua tai on se sitten, että mietitään jotain muita ratkaisuja. Eli täytyy aina olla se suunta eteenpäin. Se voi olla joskus hyvä semmoinen pysäytys, mutta sitten on tärkeää miettiä, että mikä on se seuraava steppi. Okei, toi oli ehkä liian vaativa, toi suunnitelma sun kohdalla, mitä alkuun mietittiin. Otetaan pieni pysäytys, mutta mietitään sitten joku inhimillisempi suunta täällä. Ja vielä tämä tärkeä pointti, että erityisen moni nepsynuori on tosi kuormittunut ja venyttää itseään äärirajoille ja silloin tulee se totaalistoppi, mikä kestää pitkään. Heidän kohdalla on erityisen tärkeää harjoitella sitä sopivaa joustavuutta ja itsenkuuntelua, mutta myös silti muistaa tämä, että ollaan sopivasti jämäkkiä. No vielä lopuksi, ennen kuin mä tuonne lähteisiin menen, niin haluan nostaa vielä esiin sen työntekijähyvinvoinnin ja hyvinvoinnista huolehtimisen, ketkä nuorten parissa työskentelee. On tosi tärkeää huolehtia siitä omasta hyvinvoinnista ja jaksamisesta, koska silloin kun sä itse voit hyvin ja jaksat, niin silloin sulla on myös paljon enemmän antaakin sille nuorelle. Eli muistetaan kaikki pitää huolta itsestämme ja omasta jaksamisesta ja hyvinvoinnista. Ja tässä on vielä lähteet, joita olen käyttänyt tämän webinaarin tukena. Noin. Kiitos Tiina tosi inspiroivasta ja hyvästä puheenvuorosta. Älyttömästi herätti kaikenlaisia ajatuksia ja tuolla vilkkaana näyttää käyvän chatissakin keskustelu. Nostin sieltä muutaman semmoisen, mihinkä siellä kysyttiin heti ihan siellä kun aloitettiin ja vähän niitä kuntoutuspolkuja ja muotoja käytiin läpi, niin kysyttiin, että voiko esimerkiksi omaväylää hakeutua kielellisen kehityshäiriön diagnoosilla, niin kyllä voi hakeutua. Eli siinähän vaikka omaväylä esitteessä monesti kuvataan nimenomaan vaan ne ehkä perinteiset neuropsykiatriset häiriöt, ADHD, autismin kirjohäiriö, mutta mikäli siellä toimintakyvyssä on niin kuin haasteita siellä arjessa selviytymisestä, niin myös kielellinen erityisvaikeus luetaan sinne neurokirjon diagnooseihin, niin voi kyllä sitä hakea. Ja toinen kysymys liittyen omaväylään oli sitten tuolla chatissa myös siitä, että voiko siihen päästä myöhemmin uudestaan, myöhemmällä iällä, niin se on vaikeaa. Eli lähtökohtaisesti omaväylä on sellainen kuntoutuspalvelu, joka myönnetään vain kerran. Ja sehän tekee ehkä siitä kuntoutusmuodosta myös vähän erityislaatuisen, että on niin kuin hyvä pohtia, että mikä se sitten on se oikea aika siihen palveluun hakeutumiseksi, vai onko Tiinalla? Joo, kyllä se on just näin. Et joskus voi olla toki niin, että jos on vaikka, kun siinähän se ikähaarukka on tosi laaja, se 16-29 ikävuotta, että on vaikka niin kuin hakenut silloin 16-vuotiaana ja sitten on siinä jo kuntoutuksen alkumetreillä todettu, että okei, että tämä ei ole nyt oikea-aikaista. Toki ainahan sitten täytyy uusi hakemus Kelalle tehdä, niin on ollut niitä tilanteita, että Kela on sitten myöhemmin niin kuin myöntänyt, mutta tavallaan, että uudestaan saisi sen, niin kuin, että on kerran jo käynyt omaväylän kokonaan ja sitten hakee uudestaan, niin ei mutta se on ihan totta, mitä Maiju sanoi, että se on tosi tärkeää miettiä, että se oma elämäntilannekin, se on kuitenkin aika intensiivinen, mutta siis tosi vaikuttava
vaikuttava ja sen takia toki niin kuin ikä ei aina sitä määrittele, että paljon nyt 16-vuotiaita on oma väylässä ja kokee, että se on just siihen hetkeen. Mä ajattelen, että se tilanne on ehkä niin kuin se tärkein Mm, pointti, että mikä niin kuin on se hetki, mikä on niin kuin otollisen. Mutta kyllähän joidenkin kohdalla miettii, että vaikka 16-vuotiaana hyötyisi ja sitten siellä on se 29 vuottakin ja silloin kokisi, että vitsi, tässäkin olisi hyvä käydä vähän niin kuin uudestaankin, niin se on sitten, että sitä ei niin kuin uudestaan kokonaan voi tosiaan käydä. kyllä. Sitten tuolla oli aika paljon ehkä semmoisia, niin kohdistui johonkin tiettyyn tilanteeseen ihmisillä tai oli joku tietty vähän niin kuin keissi mielessä, että miten tämmöisen ja tämmöisen nuoren kohdalla, niin mä ajattelen, että ne on ehkä semmoisia, mitä me voidaan Tiinan kanssa sitten vähän yhdessä koota, että Joo, semmoista niinpä. vinkkivitosta, että Kyllä, mitä me voitaisiin jotain vinkata. joo, ehdottomasti. Ja hyvää keskustelua esimerkiksi vaikka siitä, että mitenkä koetaan, että nepsy-osaamista tarvittaisiin kouluun ehdottomasti enemmän. Koetaan, että siinä on jonkun verran vielä ehkä alueellisiakin eroja, voi olla hyvin. Kyllä. Se on ihan totta, että varmasti paikkakuntakohtaisia eroja on kyllä. Kyllä. Tänne Joo, tulee jonkun verran niitä mäkin voin tästä viestejä. kanssa kurkkia vähän, että mitä täällä onkin No kanssa. voisin sen verran itse Joo, asiassa huikata tähän väliin vielä, jos tuossa Tiinakin selailee joo. chattia, että mitä voitaisiin tähän hetkeen vielä nostaa. Mutta siellä oli keskustelua näistä meidän dioista ja tallenteesta, niin tosiaan tallenne meiltä tulee, mutta dioja ei valitettavasti jaeta, mutta tallenteen kyllä sitten kaikki saa. Kyllä. Jonna, täällä olikin tällainen, että missä määrin tärkeää ylläpitää vuorokausirytmiä, ulkoilua, jne. Joo, jos ei sitten lapsi kykene kouluun. Kyllä mä ajattelen totta kai, että siinäkin vähän sama ajatus, että jos mahdollista, vaikkapa just, että jos on semmoinen päivä, että ei vaikka sinne kouluun pysty menemään, niin sitten ihan mahtava juttu, jos siellä tulisi joku sellainen tilanne, että hei, että pystyn vaikka lähteä käymään ulkona tai ylläpitää sitä muuten sitä, niin kyllähän se tukee sit sitä seuraavaa päivää, että ilman muuta ja kannattaa totta kai, että kaikki sellainen on kotiin päin ja sitten jos miettii, että se tukee sitä seuraavaa päivää, edellinen päivä vaikuttaa aina siihen seuraavaan päivään, niin ilman muuta todellakin. Tähän tuli tosi hyvä kommentti ja tärkeä nosto siitä, että vaikka mekin ollaan pitkään Tiinan kanssa kuntoutustyötä tehty ja monenlaisissa asiakastilanteissa oltu, niin näin se on, mitä tänne joku kommentoi, että se oma motivaatio sillä asiakkaalla siinä kuntoutuksessa, niin se on tosi merkittävässä roolissa. Että silloin, jos me lähdetään sellaisella, että nyt olet pakotetusti täällä kuntoutuksessa, niin meillä on tosi vähän saavutettavissa. Kyllä, se on ihan totta ja se on ihan niin kuin oma väylän kohdalla ja varmasti monen muunkin kuntoutuksen kohdalla se on, niin kuin, että jos asiakas ei vaikka ole motivoitunut, niin kyllähän me sitten todetaan se, että no okei, että tämä ei ole, että väkisin me ei todellakaan. Se on ihan juuri näin, että ei se ketään palvele, kyllä. Joo. Ihanaa keskustelua täällä, kyllä Ja tosiaan niin katsotaan nämä vielä sitten, mitä täällä on, niin vielä sitten semmoista koostetta sitten. Täällä oli jotenkin tosi mielenkiintoinen, että huomataan, että vaikka ADHD-nuorelle lukio on erityisen haastavaa, että on paljon semmoista itsenäistä työskentelyä ja silloin nuori vaatii myös itseltään paljon, mutta sitten samalla kuormittuu ja sitten menee se motivaatio, mitä säkin Tiina tuossa sun puheenvuorossa toit esille. Kyllä, on. Ja moni on tosi kuormittunut kyllä. Kyllä, ja sitten voi olla just, että ne vaatimukset on ihan äärettömän korkeita, niin kuin itselläkin. Ja sitten tavallaan se, että se toki, että
se ei ole aina tietysti helppoa, niin kuin tuolta jostakin luin nopeasti, että sitten kun ne vaan yhteiskunnakin tai tietyllä tapaa voi olla, että se menee niin nopeasti se, että siinä on monta osa-aluetta, että ei se ole aina niin helppo homma kyllä todellakaan ja vaatii sitä yhteistyötä, niin kuin mä ajattelin, että se on myös hirveän tärkeä, mitä ehkä unohdin tuossa korostaa, että se yhteistyö, mitä me paljon tehdään, niin kuin sitä verkostoyhteistyötä niiden muiden toimijoiden kanssa, niin sehän on ihan Mm. äärettömän tärkeä asia myöskin ja sitten se tukee tietyllä tapaa myös sitä rajausta siinä omassa työssä, että okei, tämä on se mun tontti ja sitten niin kuin, että ei tarvitse niin kaikkea ottaa, että jos miettii, että monesti nepsynuorilla voi olla hyvin paljon kaikkea muutakin, niin sitten tavallaan se, että on ne oikeat tuen muodot sitten vaikkapa sieltä että on ihan sitten monella on sitten mielenterveyden haasteita myöskin, että on tavallaan sitten tukea sen tiimoilta, niin se totta kai helpottaa sitä ammattilaisenkin työtä, kun tiedostaa, että ei tarvitse koko sitä kakkua ottaa niin kuin itselleen. Mm. Kyllä. Joo, hyvä laitoit tuolta, että niin tärkeää se ammattilaisen hyvinvointi. Joo, näin se on. Kyllä. Mm. Tuosta tuli noita kysymyksiä ja semmoisia vinkkikaipuita esimerkiksi siihen, että missä tilanteessa voisi minkäkinlaiseen palveluun vaikka ohjata, niin mä ajattelin, että niistäkin me voitaisiin koostaa ihan semmoiset step-by-step-ohjeet vähän Joo, niin kuin vaikka kyllä, meidänkin koulutuspalveluista, kyllä, että osattaisiin ohjata se ehdottomasti. varmasti oikein ja mitä tarvitsisi ottaa huomioon, niin ei oteta Joo, niitä tässä hetkessä käsittelyyn, mutta vastataan kyllä. varmasti kyllä Joo, kaikkiin kysymyksiin. on. Joo, ja haluan nostaa ehdottomasti myös sen nuottivalmennuksen kanssa tähän vielä kanssa, että siinähän ei tarvitse siis olla neurokirjon diagnoosia, mutta sitten, että jos on semmoinen niin kuin väliinputoaja, että kenellä monelle NEET-nuorelle nimenomaan on hyvä palvelu, sitten se nuottivalmennus, mutta tehdään sitten niistä sit muuten koostetta ilman muuta. Joo. Joo, kyllä just tämä, että toisaalta joitakin tukee se, että on hyvin selkeä struktuuri, että sekin, että neurokirjo-ihmisillähän on yhtä monta, tai niin kuin, että jokainen on yksilö, että jotkut kokee, että se lukio on taas tosi kiva koska siellä on se struktuuri, että niin me ollaan kaikki yksilöitä, että jotkut haluaa sen struktuuria ja jotkut haluaa semmoisen vapauden ja mikä palvelee ketäänkin. Ja joskus se vaatii sen, että voi olla, että se ensimmäinen koulupaikka ei ole vaikka se oikea. Että monella munkin asiakkaalla on ollut, että sitten elämä on ruvennut kirkastua, kun hän onkin vaihtanut sitä koulupaikkaa. Huomannut, että tämä ei olekaan ehkä se ala, vaan vaihtaa sitten johonkin muuhun ja sitten huomaa, että hei, täällä asiat alkaakin sujumaan. Se ei ole missään nimessä todellakaan epäonnistuminen, vaikka sitä koulua vaihtaakin, vaan se on ehdottomasti mahdollisuus. Mm, just näin. Mm. Joo, niin just toi sanoitkin tuolla just kanssa, että joo, että jos ei ole, niin joo, se motivointi, niinpä, joo, ja sitten ehkä siinä kanssa mä ajattelen, että tässäkin ehkä ton motivoinnin kohdalta, niin mä ajattelen, että ne arvot kanssa ylipäänsä se kirkastaminen, että monellahan voi olla kyllä melkein välillä, että ketkä ei ole vaikka motivoituneita alkuun, mutta sitten kun lähdetään vähän tarkastelemaan sitä, että mitkä on ne tärkeät arvot itselle, mitä kohti sä lähet, niin sieltä kyllä rupeaa pikkuhiljaa aika monen kohdalla sitten ehkä löytyykin sitä motivaatiota, että okei, että nyt me ollaan niin kuin samalla sivulla tämän asian kanssa, että se voi osalle olla silleen, että jos se puhutaan vaan, että hei, koulu täytyy saattaa loppuun ja se tuntuu ihan siltä, että no ei, tämä ei ole kyllä se mun juttu, mutta sitten kun lähdetään miettimään, että hei, mitä sä tulevaisuudelta haluat? Siellä voi olla vaikka, että mä haluan asua kivassa talossa, mä haluan, että mulla on rahaa, niin sitten lähdetään miettimään, no hei, että mitähän se vaatii. Sitten sitä kautta niin kuin lähtee se tilanne etenee, että rupeaa ne asiat sillä tavalla selkiytymään. Kyllä, ja jotenkin mitä tuossa puhuttiinkin, että jos vaikka on haasteena vaikka se kauppaan lähtö, niin monesti se ensimmäinen vaihe, tai että jos me vaan ollaan, että nyt lähdetään sinne kauppaan, niin me hakataan monesti nuoren kanssa vaan sitä päätä seinään, että ei me ikinä päästä, tai hän ei ikinä pääse sinne kauppaan yksin, kun me ei olla niitä juurisyitä selvitetty, että mistä se johtuu, mikä kaikki siellä niin kuin vaikuttaa, Niinpä. kun siellä voi olla, niin kuin Tiina tuossa luetteli, niin siellä voi niin moni asia vaikuttaa siihen, että miksi se sinne kauppaan lähtö on niin haastavaa, eikä nuori välttämättä tunnista sitä edes itse ensin, ja siksi on tärkeää, että me ammattilaisina ollaan siinä Kyllä. rinnalla kulkijoina. Nimenomaan.
Ja ollaan sille, mä ajattelin, että semmoinen, että me ollaan uteliaita ja näytetään, että hei, tai siis hyvällä tavalla uteliaita, että me ollaan niin kuin kiinnostuneita, että hei, että mä ajattelin, että se on kanssa semmoinen niin kuin tosi tärkeä, että mä en niin kuin lähde tavallaan niin kuin tietyllä tapaa arvaile, että että nyt tota se varmaan tarkoittaa. Mä aina vähän varmistin, että hei, tarkoitiko se tuolla sitä ja mitähän siellä ehkä on. Että vähän silleen lähdetään yhdessä sitä niin kuin tutkailemaan, sieltä voi sitten pikkuhiljaa lähteä rakentamaan niitä vastauksia. Kyllä. Mm. Hei, aivan ihana oli seurata tuolta chatista tosi paljon erilaisia kommentteja ja kysymyksiä ja varmasti sellainen jotenkin aihe, mistä oltaisiin voitu puhua päiviä, mutta tässä lyhyt tämmöinen pintaraapaisu ja tosiaan niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kaikkiin kysymyksiin koostetaan Tiinan kanssa sit yhteisesti vastauksia ja toivotaan, että löydetään jotain vinkkejä sinne teidänkin työtonteille ja kuntoutuspalveluiden osalta niin mielellään ollaan apuna ja miettimässä, että mikä voi olla sitten ajankohtaista nuorille. Tästä kun lopetellaan webinaaria, niin toivotaan mielellään, että vastaisitte lyhyen palautekyselyyn, mikä sitten tonne teille avautuu, kun linjoilta poistutte. Siellä ihan muutama kysymys on. Muuten me toivotetaan Tiinan kanssa teille ihanaa loppuviikkoa ja toivotaan aurinkoisia hiihtokelejä ja olympialaista mitalla. Kyllä, ja laskiaistiista. Syökää pullia. Just niin. Yes. Kiitoksia Moikka. paljon. Moi moi.